oli huomattavasti äänekkäämpi tässä teltalla. Jees. Lähdetään tuolta loppupäästä. Laukaukset oli vähän niinku outoja vieraita sille vielä ja laukkauskokemattomaksi se merkittiin niinku läppiin ja nyt lopussa tuossa päättämisessä ei mitään ongelmia. Avoin. Hieman pehmeä näkyy ja muutenkin tässä näkyy nuori uros ja ei ole vielä niin kehityskaari on kesken sillä tavalla, että tukkas ikään kuin hyytymään. Niin. Eli hieman pehmeänä menee. Se ei niinku se pehmeys ei niinku silleen ole paha, että se pystyy kuitenkin jatkamaan ja selvittämään. Sitten on se reaktio, päästöreaktiot ja tommoset, niin se on ihan puhtaan pilkka, tosi satakeväisesti tuossa tynnyrillä ja sillä tavalla kuitenkin hyvin kerää koko itsensä, että pystyy jatkamaan. Mutta toki kuormittuu siitä että se ympäri ja on se on tullut hieman tausta. Sitten tullaan tuohon taisteluhaluun. Ja tuossa nyt oikeastaan näkyy, niin kuin mainitsitkin sitä, että sitä on opetettu leikkimään ja katkee niin kuin hyvin nopeasti. Ja sitten ei oikeastaan sitä